upeaa YK:n päivää lokakuun 24. Tukholmasta. Tässä vielä parisen YK-lippua muiden valtio- ja yhteisötunnuksien ohella liehuu Tukholmassa kuninkaanlinnan ja parlamenttitalon lähistöllä. Tässä hetkessä on vielä kesäillan tuntua. Siitä on reilu puolisentoista kuukautta, kun täällä Ruotsissa käytiin parlamenttivaalit. Ja ihan tältä aukiolta, varmaan ihan tältä kivetykseltä, Yle Uutiset teki suorana 8:30 uutislähetyksen ja sen jälkeen erikoislähetyksen. Se lähetyshän vähän loppui kesken sikäli, että hyvin avoimeksi jäi se vaalituloksen ratkeaminen. Käsikirjoitushan kulkee hyvin eri tavalla kuin Suomen vaaleissa. Semmoista ennakkoäänten pottia ei julkaista heti alkuillasta, vaan ennakkoäänte ja varsinaisten äänten laskenta käynnistyy samalla hetkellä. Ja sillä hetkellä julkaistaan ovensuukysely, joka on periaatteessa Gallup muiden joukossa. Mutta 1,5 kuukauden jälkeen edelleenkään Ruotsilla ei ole hallitusta. Ilmeisesti noin 3 viikon kuluttua, kun budjetti tulevalle vuodelle on pakko antaa, niin annetaan joko virkamieshallituksen budjetti tai sitten porvaripuolueen moderaattien aloitteen mukainen budjetti. Ja veronkevennys eläkeläisille on luvattu. Siihen äärioikeistolainen Ruotsin demokraatitkin olisi suostumassa. Se on oikeastaan ihan näiden päivien uutinen. Ja Stefan Löfven on nyt hallituksen muodostajista toinen, joka pyrkii muodostamaan hallitusta. Moderaattien johtaja Ulf Kristersson jo epäonnistui ja maanantai, eli noin 1,5 viikon kuluttua, se on se takaraja Löfvenillä, että silloin pitäisi olla sitten valmis hallituspohja hänellä ehdottaa eduskunnan puhemiehelle. Ja on ennakoitu, että sitten Annie Lööf olisi seuraava, joka yrittäisi hallituksen muodostamista. Kauniisti aurinko laskee, YK:n päivänä liputetaan sekä tosiaan YK:n että Ruotsin valtiotunnuksia ja EU:n lippukin tässä Salossa liehuu. Kaunis tyyni, suhteellisen lämmin hämärtyvän illan auringonlaskun hetki on tällä hetkellä. Taivas on kirkas ja lämpötila on ehkä 7 astetta. Tämä tuntuu lämpimältä ja saa kylmenemään päin laajemminkin Pohjolassa lähipäivinä. Mutta erittäin niukasti Ruotsissa tämä vasemmistolainen blokki, punavihreä blokki, voitti porvarillisen blokin ja sitten vaankieliasemassa Sverigedemokraterna äärioikeisto vahvistui niin, että heillä on entistäkin enemmän sananvaltaa. Ja iso on kysymys se, siitä, että jatketaanko heidän eristämistään, sitä, että heidän kanssaan ei tehdä yhteistyötä. Ja johtaako tämmöinen eristämisen jatkaminen siihen, että jälleen seuraavissa vaaleissa sitten ruotsidemokraatit olisi suositumpi. Ja voi olla, että jossain vaiheessa ovat niin suosittuja, että heidät on pakko ottaa jo hallitukseen. Ja pääministeri Suomen Juha Sipilä totesi tässä ihan reilu viikko sitten pääministerin haastattelutunnilla radiossa, että Ruotsissa olisi syytä luopua tästä blokkiajatuksesta ja muodostaa sinipunan hallituksia, niin kuin Suomessakin normaaliaikoinakin tehdään. Täällähän sinipunan hallitus ajatuksena kuuluu vain sotatilaan ja siihen verrattavaan poikkeustilaan. Sinipuna on monelta kannalta torjuttu ihan suoraan. Mutta kyllä joku taho joutuu pyörtämään puheensa ja vaalilupauksensa, jotta Ruotsin jonkunlainen hallitus saadaan. Tilanne on sen verran mutkikas. Ja kyllä itsekin ajattelen, että Ruotsissa olisi syytä luopua blokkiajattelusta ja olisi syytä antaa mahdollisuus Ruotsin demokraatteille, yleensäkin populisteille kannattaa antaa mahdollisuus siihen, kun hehän populisteille on tyypillistä, että vaalilupauksissa luvataan helppoja ratkaisuja vaikeisiin ongelmiin, niin kun heille antaa sitä todellista vastuuta, niin silloin varmasti havaitaan, että ne helpot ratkaisut eivät tuota tulosta. Niin jo tässä mielessä kannattaisi antaa hallitusvaltaa ruotsidemokraateille. Mutta tilanne on siis auki ja erittäin mahdollisena pidetään sitä, että Ruotsissa päädytään jälleen, tai että Ruotsissa päädytään uusiin parlamenttivaaleihin. Ja se on tietenkin kansanvallan mitätöimistä tämän juuri 1,5 kuukautta sitten koetun vaalin suhteen. Ja
paljon kuluja aiheutuu tietenkin jo vaalin toimittamisesta ja poliittista epävakautta heijastelee sitten tämmöinen ylimääräisen tai uusintavaalin järjestäminen, niin poliittinen epävakaus varmaan heijastuu koko Eurooppaan. Mutta toivotaan, että Ruotsi saa kansanvallan mukaisen ja vakautta ympärilleen säteilevän hallituksen syksyllä käytyjen parlamenttivaalien jälkeen.